Ohkoseksi pallo Kylmäluomalle. Kylmäluoma siihen maalin eteen. Vähän rohkeasti tulee, mutta pääsee siitä yli ja saa pelattua Tarvaiselle. Tarvainen toiselle puolelle. Kylmäluoma laittaa sisään. 18-12. Eli Kylmäluoma 3-2 syöttäjänä Kalpana. Tarvainen. Vähän vaikeiden vaiheiden jälkeen tultiin siitä keskialueen yli ja sitten aukeaa paikka siinä Tarvaisen syötöstä Kylmäluomalle ja koko porukan läpi. Rantanen se saa ja sitten tulee laukaus, sen poimii Laakso. Laakso vähän vaikeassa paikassa heittää siihen sitten Morottajalle ja sen jälkeen sitten kaksi ilmapalloa. Ja varsinainen pukukoppimaali TPS:lle 3-3, maalin tekijä Milla Nordlund. Ja syöttäjä Laura Rantanen siinä. Laakso lähtee heittämään ja heittää vähän vaikea. Ja sitten tulee akrobatiaa sekä Rantaselta että Nordlundilta. Tällöin Grönberg. Toista jälleen katkaisemassa. Pitkää syvään jälleen sinne maaliedustalle. Tulee ja pallo maalissa. 0-4 lukemiksi taululle. 16-22 pelattu ottelua. Emilia Kurppa saa pystysyötön sinne ja vie 4-0 johtoon loiston tässä pelissä.